Tervehdys. Ja tässä videossa katsotaan, kuunnellaan joitakin puheita kirkolliskokouksesta viime viikolta ja nämä liittyy tähän avioliittokiistaan. Piispainkokous on tuonut esityksen pöydälle ja nyt sitä konkreettisesti käsiteltiin viime viikon kirkolliskokouksessa 13-17.5. Turussa ja Linnasväen opistolla. Ja piispat siis esittää kertaan, että kaikki pääsee mukaan. Monille teistä on toki hyvin tuttu jo tämä asia, mutta piispat esittää rinnakkaista avioliittokäsitystä nykyisen kirkon virallisen käsityksen rinnalle. Nykyinen käsitys on, että miehen ja avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Ja piispojen esityksen mukaan se olisi myös samaan aikaan kahden henkilön välinen liitto, eli kahden samaa sukupuolta olevan kahden miehen välinen liitto tai kahden naisen välinen liitto. Kaksi rinnakkaista avioliittokäsitystä. Ja siihen esitykseen kuuluu myös, että seurakunnan johtajan tulisi sitten järjestellä ja taata, että nämä vihkimykset toteutuu hänen johtamassaan ja myöskin valvomassaan seurakunnassa sen jossakin kirkossa. Ja kaikissa seurakunnissa näitä vihkimyksiä sitten tulisi tapahtumaan. Tässä tiivistetysti. Ja tämä ensimmäinen puhe on Savonlinnan seurakunnan kirkkoherran Sammeli Juntusen. Hän on tunnettu voimakas, vahva ääni, yliopistoteologitausta. Ja itse asiassa olen ollut hänen oppilaanaan Helsingin yliopistossa opiskeluaikana. On viisas, syvällinen mies. Ja nyt hän käy tässä dialogia, keskustelua arkkipiispa Tapio Luovan kanssa. Ja minä lopuksi kommentoin sitten tätä. Laitan tästä liikkeelle. Arvoisa arkkipiispa, kirkolliskokouksen käsiteltäväksi on juuri tullut piispainkokouksen esitys, jonka mukaan kirkossa olisi jatkossa kaksi erilaista rinnakkaista avioliittokäsitystä. Tätä taustaa vastaan on erittäin outoa ja hämmentävää, että faktisesti kirkossa on jo nyt käytössä kirkon virallisen näkemyksen vastainen avioliittokäsitys ja käytäntö, vaikka sellaisen mahdollisesta hyväksymisestä ollaan vasta nyt päättämässä. Miksi kirkon hallinnosta vastaavat elimet, piispainkokous ja kirkkohallitus, eivät tee asialle mitään? Samasta asiasta kysyttiin viime istuntokauden lopulla. Silloin te, hyvä arkkipiispa, vastasitte, että asia kuuluu kirkkohallitukselle, ja kirkkohallituksen kansliapäällikkö vastasi, että se kuuluu piispainkokouksille. Ovatko kyseiset instanssit sopineet, kummalle asian kuntoon hoitaminen kuuluu? Aiotaanko asialle tehdä jotain? Jos ei, niin miksi? Kiitoksia. Arkkipiispa Luo. Kiitos edustaja Juntuselle tästä kysymyksestä. Toivon olevani nyt selkeämpi. Kirkon hallinnosta vastaavien elinten toimivaltaan kuuluvat asiat kuvataan kirkkohallituksen ohjesäännössä sekä kirkolliskokouksen ja piispainkokouksen työjärjestyksessä. Kirkolliskokous on päätöksentekoelin, jonka tehtävänä on päättää kirkon oppia ja kirkon työtä koskevista keskeisistä linjauksista. Piispojen tehtävänä on puolestaan kaitsea ja ohjata papistoa ja kulkea sen rinnalla. Kirkolliskokous, kuten tiedämme, on keskustellut avioliittokysymyksestä pitkään. Tällä hetkellä kirkolliskokouksessa käsittelyssä oleva piispainkokouksen esitys kirkkojärjestyksen muuttamisesta on suoraa seurausta kirkolliskokouksen piispainkokoukselle esittämästä pyynnöstä, joka tehtiin vuonna 2018. Keväällä 2022 kirkolliskokous pyysi piispainkokousta jatkamaan kirkolliskokoukselle vuonna 2020 esittelemänsä työskentelyä avioliittokysymyksestä. Piispainkokous käsitteli syyskuussa 2022 kirkolliskokouksen pyyntöä, merkitsi sen tiedoksi ja pyysi piispainkokouksen kansliaa valmistelemaan asiaa.
Piispainkokous on tehdyn pyynnön mukaisesti jatkanut avioliittokysymyksen käsittelyä ja laatinut kirkolliskokoukselle esityksen kahdesta rinnakkaisesta avioliittokäsityksestä. Ja kyseisen esityksen käsittely on siis nyt aloitettu kirkolliskokouksessa. Piispainkokous on työskentelyssään ottanut huomioon korkeimman hallinto-oikeuden päätöksen, jossa tunnustetaan kirkon sisäinen autonomia avioliittoa koskevissa asioissa. Piispainkokous on käyttänyt omaa toimivaltaansa vuonna 2020 suosittelemalla tuomiokapituleille pidättyväisyyden harkitsemista määrittäessään mahdollisia seuraamuksia papeille, jotka vihkivät vuonna 2017 voimaan tulleen avioliittolain nojalla avioliittoon kaikkia niitä pareja, joiden avioliitolle ei ole juridisia esteitä. Käytännössä piispainkokouksen ohjeistus on merkinnyt sitä, että tuomiokapitulit ovat pääsääntöisesti pidättäytyneet antamasta sanktioita papeille, jotka ovat vihkineet samaa sukupuolta olevia pareja. Piispainkokous ei ole ottanut pappien toimintaa tämän jälkeen uudelleen käsittelyyn. Avioliittokäsityksestä käytävässä keskustelussa seuraavat askeleet ovat nyt kirkolliskokouksen käsissä. Kiitoksia. Halutaanko tähän vielä esittää lisäkysymystä? Edustaja Juntunen. No, miten tuon valossa voi pitää paikkansa se, että kirkolliskokous on kirkon ylintä päätäntövaltaa käyttävä elin? Kirkolliskokoushan ei ole päättänyt, vaan nimenomaan päättänyt, että avioliittonäkemystä ei laajenneta. Ja nyt tästä huolimatta mikään taho ei valvo sitä, että tätä kirkolliskokouksen päätöstä noudatettaisiin. Lisäksi viittasitte tuohon 2018 annettuun pyyntöön piispainkokoukselle selvittää, mutta tästä on aina unohdettu se, että juuri ennen tuota pyyntöä samassa päätöksessä ensin päätettiin, että ei laajenneta avioliittokäsitystä ja sitten pyydettiin, että selvittäkää, miten tästä eteenpäin. Niin kuinka se nyt voi olla kirkolliskokous ylin päättävä elin, jos te selvityksessänne annatte semmoisia ohjeita, jotka on täysin vastaan sitä, mitä kirkolliskokous on päättänyt. Minusta tämä tuntuu erittäin turhauttavalta, että mikään taho ei valvo sitä, mitä kirkolliskokous on päättänyt. Jos tämä olisi valtionhallinnossa, niin tätä pidettäisiin äärimmäisenä kriisinä. Kiitoksia, arkkipiispa Luo. Jos oikein edustaja Juntusen kysymystä ymmärrän, niin edustaja Juntunen edellyttäisi tai toivoisi piispojen antavan sanktioita papeille, jotka edelleenkin vihkivät samaa sukupuolta olevia pareja. Tulkitsen tämän kysymyksen tällä tavalla. Tästä nimenomaan piispainkokous antoi suosituksen tuomiokapitulle, että nimenomaan tästä pidättäydyttäisiin, ellei ole painavia syitä. Ja syy on se, että kun on nähty se tilanne, missä kirkossa tällä hetkellä olemme, niin on havaittu, että sanktioiden antaminen ei ratkaise sitä asiaa, jonka parissa olemme niin pitkään tehneet töitä. Ja tässä on tausta sille, minkä takia tämä suositus aikanaan tuomiokapitulille annettiin. Kiitoksia. Myönnän tähän vielä yhden lisäkysymyksen, edustaja Juntunen. No, eikö ole sitten mitään muita keinoja kuin sanktiot? Jos edustaja Juntusella on antaa vinkki, niin ehkä olemme kiinnostuneita kuulemaan, mitä se voisi olla. Kiitoksia. Vastaus. No niin. Ja minäpä jatkan tästä suoraan nyt arkkipiispa Luomalle. Mikä se muu keino sitten on? No ihan virallisen järjestyksen mukaan ja mennään aivan näissä virkavelvollisuuksissa, että katsotaanpas tuolta kirkkojärjestys, noin piispan tehtävät. Eli tämä on nyt Finlexissä oleva voimassa oleva kirkkojärjestys ja tämän mukaan on mentävä. On mentävä. Tähän on lupauduttu, piispa on lupautunut tähän ja tätä on lupa meidän tavallisten pappien odottaa, että tämän mukaan kirkossa toimitaan, kuten muissakin asioissa sääntöjen mukaan. Piispan tehtävät eli 4. pykälä, niin mä otan tästä pari kohtaa. Keskitytään tähän 2. ja 3. kohtaan. Ja aluksi tuo johdantolause tuosta.
Piispa kukin hiippakunnassaan. Eli meillä on 9 hiippakuntaa, mutta 10 piispaa, kun arkkihiippakunnassa on 2 piispaa. On seurakuntien ja pappien ylinkaitsija. Näin se lopulta katsotaan aina siihen johtajaan, miten asiat on. Kun nämä on näin ilmiselviä ja julkisia, niin silloin aina katsotaan siihen johtajaan. Täällä on selvästi määritelty, että pappien ylinkaitsija ja myös seurakuntien. Sitten tässä on näitä muita piispan tehtäviä. Katsotaan tämä toinen kohta ja kolmas. Toinen, eli tästä. Valvoa, että kirkon tehtävään kuuluvia toimia hoidetaan seurakunnissa ja seurakuntayhtymissä kirkon tunnustuksen, kirkkolain ja kirkkojärjestyksen sekä niiden nojalla annettujen määräysten mukaan. Kirkon tunnustus ensinnäkin määrittää Raamatun opin arvioimisen ainoaksi tuomariksi. Raamattu on se ainoa tuomari. Ja kirkon tunnustuksesta meillä nousee myöskin avioliittokäsitys ihan Augsburgin tunnustuksesta, joka on luterilaisten päätunnustus ja katekismuksissa. 3 katekismusta, Lutherin vähäkatekismus, Lutherin iso katekismus ja sitten Suomen evankelis-kirkon nykyinen voimassa oleva katekismus. Ja kaikki opettaa tätä miehen ja naisen avioliittoa. Eli täällä määritetään, että piispan tehtävä on valvoa, että kirkon tehtävään kuuluvia toimia, että papit virkatoimissaan niin toimii näiden mukaan, kirkkojärjestyksen mukaan, kirkon tunnustuksen mukaan. Hyvin selvää tekstiä. Katsotaan vielä tämä kolmas kohta. Tukea ja ohjata pappeja heidän työssään sekä valvoa, että he hoitavat pappisviran ja papin virkansa velvollisuudet kirkon tunnustuksen, kirkkolain ja kirkkojärjestyksen sekä niiden nojalla annettujen määräysten mukaan. Heidän tulee siis tukea ja ohjata myös. Heidän tulisi määrätietoisesti ohjata, että ne kirkon sääntöjen vastaiset vihkimykset, Raamatun vastaiset vihkimykset, kirkon tunnustuksen vastaiset vihkimykset, mitä nyt toteutetaan jo tällä hetkellä ja on jo toteutettu useita vuosia, jopa kymmenissä seurakunnissa, kun seurakunnat ovat erikoisesti avanneet kirkon tiloja näihin homoparien vihkimisiin. Ja on julkinen lista papeista netissä olemassa, että on hyvin niin kuin julkista toimintaa, määrätietoista toimintaa myöskin. Niin silloin se vastuu on piispalle tämän kirkkojärjestyksen mukaan. No mitä piispa voi tehdä ja mikä se ratkaisu on, mikä tuossa dialogissa jäi jotenkin avoimeksi? No se on tietysti se, että piispa tuomiokapitulin johtajana voi tuoda sinne esityksen pöydälle, että annetaan näille laittomasti toimiville pappislupaustahan vastoin toimiville papeille varoitus, huomautusvaroitus ja sitten virasta pidättäminen ja lopulta sitten koko virka pois määräaikaisesti ja lopulta sitten kokonaan pois, jos ei se toiminta muutu pappislupauksen mukaiseksi, kirkon sääntöjen mukaiseksi, Raamatun mukaiseksi. Et kyllä ratkaisut on ja sitten kun irtisanotaan tai annetaan edes huomautus, niin siitä jo moni kyllä sen verran säikähtää, että se riittää lopettaa sen väärän kirkon sääntöjen ja kirkkolain vastaisen toiminnan. Ja varoitus sitten viimeistään. Että kyllä ratkaisut löytyy. Ja sitten työstä irtisanominen, niin kyllä se sitten laittaa miettimään. Että ratkaisuja siis on. No niin, katsotaanpa sitten toinen puheenvuoro. Sitten on täällä Marjut Mulari, käsittääkseni on tämän naispapin nimi, ja katsotaan, mitä hän täällä puhuu. Avioliitto on maallisen säätämyksen alainen asia.
Ja Suomessa maallinen säätämis on jo vuodesta 2017 ollut se, että avioliitto on kahden henkilön välinen. Tällä hetkellä kirkkojärjestyksessä määritellään, että avioliittoon vihkiminen voidaan toimittaa, mikäli puolisot kuuluvat kirkkoon ja ovat käyneet rippikoulut. Sukupuolista ei ole mainintaa. Samaa sukupuolta olevat saavat näin ollen jo nyt kirkollisen vihkimisen tai siunauksen avioliitolleen, vaikka tilanne vaihteleekin seurakunnan mukaan ja asettaa siksi kirkon jäsenet keskenään eriarvoiseen asemaan. Piispojen esityksen ehdoton vahvuus onkin se, että se takaisi mahdollisuuden kaikkien parien kirkolliselle vihkimiselle kaikkialla maassa, ja tämän toivonkin toteutuvan lähitulevaisuudessa. Järjestykseen lisättäisiin jotain, mitä siellä ei nyt ole, ja mitä ei nähdäkseni sinne myöskään tarvita, maininnan sukupuolista. Se on toki tarpeen ja tärkeää ääneen tunnustaa, että kirkon jäsenten keskuudessa on ja saa tietenkin olla erilaisia käsityksiä siitä, onko kristillinen avioliitto. Kuten esityksessä todetaan, niin molemmille käsityksille voidaan esittää hyviä teologisia perusteluita. Ja molempia näkemyksiä on myös tärkeää kunnioittaa. Ajattelen kuitenkin, että säädöstasolla ei kahta eri käsitystä voi olla, vaan ainoa kestävä vaihtoehto on, että kirkon virallinen avioliittokäsitys noudattelisi luterilaiseen tapaan maallista säätämystä, eli Suomen avioliittolakia, ja olisi yksiselitteisesti kahden henkilön välinen. Kiitos. Niin. Ensinnäkin tässä todetaan, että tässä ensimmäisessä kappaleessa, että reformaattorit kirjoittivat runsaasti avioliitossa omassa kulttuurissa ja yhteiskunnassa tilanteessa ja liittyvät kristilliseen traditioon, jonka mukaan se on miehen ja naisen välinen. Ja sitten tässä selvästi sanotaan, että luterilaisten toisessa kappaleessa, luterilaisten tunnustustekstien mukaan avioliitto perustuu Jumalan asetukseen ja viittaus sinne Raamatun alkuun, jonka Jeesus vahvisti. Ja myös, että sitä kutsutaan pyhäksi, hengelliseksi säädyksi ja jumalalliseksi, siis huomaa jumalalliseksi instituutioksi. Ja sitten, että se liittyy tähän luonnon oikeuteen. Ja että valtio tai kirkko ei ole niin kuin luonut sitä, vaan se on ollut olemassa, kun se on, Jumala on luonut tämän maailman sellaiseksi ja meidät ihmiset ja tarkoittanut avioliiton miehelle ja naiselle. Ja sitten tässä määritellään jonkun verran, että mitä se tarkoittaa, että yhteiskunta voi jotakin muutoksia tehdä. Joo, se on tässä näin. Tässä kappaleessa, joka alkaa, että luterilaiset halusivat siirtää avioliiton solmimiseen, purkamiseen ja perimyskaareen. Eli siis tämmöisiin asioihin, että solmimiseen vaikka, että vihitäänkö kirkossa. Ei ole mikään pakko, eikä Raamattukaan mitenkään käske, että pappien täytyisi vihkiä avioliittoon. Vaan monissa maissa se voi olla niin, että se on, että siellä niin kuin maallisen viranomaisen edessä on se vihkitoimitus ja sitten pappi siunaa. Tämä olisi ihan mahdollinen Suomessakin, mutta meillä on ollut tämä perinne, että siinä on molemmat samaan aikaan ja pappi sen siksi toimittaa. Vihkiminen ja siunaaminen samaan aikaan. Purkamiseen ja perimyskaareen. Mutta ei siis semmoisia asioita yhteiskunta ei voi luterilaisen raamattu ymmärryksen mukaan, että ketkä solmii avioliitto. Se on miehen ja naisen, yhden miehen ja naisen avioliitto. Ei siis tämmöisen. Eli korjaan vähän, mitä oli tuossa virheellistä tuossa äskeisen puheessa. Katsotaan sitten vielä jotain, mitäs täällä. No nyt on piispa Salomäki. Kuullaan, mitä Salomäki sanoi. Eli hän oli ainoa piispa, joka jätti eriävän mielipiteen silloin maaliskuussa siihen piispain kokouksen esitykseen. Lapuan piispa. Eli hän on nyt ainoa, joka on perinteisellä kannalla niin kuin vahvasti. Sillain, että ei halua muuttaa ollenkaan kirkon opetusta. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät työtoverit.
Piispan kokouksen esitys liittyy, kuten kuulemme, pitkään jatkuneeseen keskusteluun niin yhteiskunnassa kuin kirkossa ja yhteiskunnassa tehtyihin lakimuutoksiin. Juna jatkaa tässä matkaa kiihtyvää vauhtia eikä päätepysäkki ole tiedossa. Esityksessä todetaan, että piispojen vastauksessa elokuussa 2020 todetaan monta näkökohtaa, joista piispat ovat olleet yhtä mieltä. Tämä muodostaa perusta myös tuleville ratkaisuille. Piispan kokous pitää tärkeänä yksilön vaalimista ja kunnioittavaa keskustelua. Haluan itsekin korostaa nyt alkaneessa kirkolliskokouksen käsittelyssä ja koko kirkolliskokouskaudessa, että puheemme olisivat erimielisyydenkin keskellä kunnioittavia ja koettaisimme ymmärtää, mistä ajattelusta erilaiset näkemykset nousivat. Keskeinen kysymys, jonka aloite kuitenkin herättää, on se, että voiko kirkossa olla voimassa yhtä aikaa kaksi erilaista avioliittonäkemystä, joiden välillä on aito teologinen jännite ja jopa ristiriita, kuten esityksessä todetaan. Esitin itse asian käsittelyssä esityksen valmistelun jatkamista juuri siitä syystä, että tuota teologista jännitettä ja ristiriitaa ja sen vaikutuksia kirkon elämään ja tulevaisuuteen pohdittaisiin pidemmälle ennen ratkaisun tekemistä tai siihen pyrkimistä. Nostan esiin kolme näkökulmaa. Mitä se vaikuttaa esimerkiksi kirkon oppi- ja opetukseen? Toiseksi, mitä se vaikuttaa ekumenisiin suhteisiin? Kolmanneksi, mitä se vaikuttaa kirkon yhtenäisyyteen? Kirkon tämänhetkinen avioliittokanta on esityksenkin mukaan luettavissa Raamatusta, tunnustuskirjoista ja katekismuksesta. Mainittu jännite tai ristiriita tuleekin siitä, että vaihtoehtoista avioliittokäsitystä ei ole aivan samalla tavalla perusteltu. Vaihtoehtoista avioliittokäsitystä perustellaan esityksessä lähinnä perustuslakivaliokunnan eriävillä mielipiteillä. Nuo perusteet jäävät kuitenkin laajemmin avaamatta. Tuota vaihtoehtoista käsitystäkin olisi syytä peilata samalla tavalla Raamatun tunnustuskirjan ja katekismuksen opetukseen kuin tämänhetkistä avioliittokantaa perusteella. Todetaanhan siinä tutussa kirkkojärjestyksen pykälässä, että kaikkea oppia on meidän tutkittava, arvioittava Jumalan pyhän sanan mukaan. Osa tuon esityksen perusteluista liittyy sen sijaan siihen, miten pappien ja kanttorien suhtautuminen aiheeseen on muuttunut. On selvää, että niin sanottua kentän ääntä tulee kuunnella, mutta saako se liian suuren painoarvon verrattuna edellä mainittuihin teologisiin perusteluihin? Lisäksi tuore pappisliiton ja kanttorijurkuriliiton jäsenille tehty selvitys osoittaa, että vaikka papeista noin 65% suhtautuu myönteisesti tai erittäin myönteisesti samaa sukupuolta olevien kirkolliseen vihkimiseen, kanttoreista noin 56% suhtautuu siihen kielteisesti tai erittäin kielteisesti. Esitys jakaa näin vahvasti myös työntekijäkuntaa. Toiseksi ekumeenisesti katsottuna avioliitto haastaa kirkkojen välisiä suhteita. Kotimaassa kaikki kirkkokunnat ja kristilliset yhteisöt ovat tällä hetkellä perinteisen avioliitto-opetuksen kannalla. Evlut-kirkon ehdotettu avioliittokäytäntö aiheuttaisi suuren hämmennyksen ja lisäksi vaikeuksia kotimaiseen yhteistyöhön ja osa yhteyksistä saattaisi katketa. Samoin se toisi haasteita ja vaikeuksia ekumeniseen yhteistyöhön. Kolmanneksi ehdotettu avioliittokäytäntö koettelisi kovasti kirkkomme sisäistä yhteyttä ja toisi se myös uudella tavalla paikallisseurakuntia. Esitys on jo nyt aiheuttanut kirkosta eroamisia ja moni on kertonut harkitsevansa kirkosta eroamista, mikäli esitys tulee hyväksytyksi. Edellä mainitussa selvityksessä ilmenee, että kanttoreista viidennes, papeista 7% ilmoitti varmasti tai jokseenkin varmasti irtisanoutuvansa virastaan ja hakeutuvansa muulle alalle, jos piispan kokouksen esitys hyväksyttäisiin. Olemmeko valmiit maksamaan hinnan vielä nykyisten rekrytointihaasteiden kesken? Kirkko ei varmastikaan hajoa yksittäisen päätöksen johdosta, mutta kyllä tällainen päätös jollain lailla murentaisi kirkon perustuksia, aiheuttaisi hajaannosta, jakautumista ja eroaallon. Se on aivan varma. Edellä mainituista syistä toivoin, että esitystä valmistellaan pidemmälle selvittää, mitä esityksessä seuraisi. Ja mikäli esitys lähetetään valmisteluun valiokuntiin, toivon, että näihin edellä mainittuihin näkökulmiin kiinnitetään huomiota. Kiitos. Siinä oli mielestäni hyvin useita kriittisiä näkökohtia
suorasanaisesti ilmaistuna. Ja on kyllä rohkaisevaa, että on yksi piispa edes, joka puhuu tuolla tavalla selvää raamatullista opetusta sanaa. Voisi olla kyllä enemmänkin. Yksi kymmenestä ei ole ihan hirveän paljon. Mutta se on kuitenkin ihan eri asia kuin se, että se tilanne olisi 10-0. 9-1 on kuitenkin aivan eri asia, että on sentään yksi korkea johtaja, joka on perinteisellä kannalla. Ja katsotaanpa sitten täältä vielä niin yksi video tuosta noin. Tämä on Jari Kemppainen on Läänirovasti ja Pälkäneen seurakunnan kirkkoherra Tampereen hiippakunnassa ja hän on jo pitkään ollut kirkolliskokouksessa ja jälleen tuli valituksi. Kuunnellaan, mitä Jari Kemppainen lausui. Tämä tulee vaikuttamaan ja vaikuttaa nyt jo pappien ja kirkkoherrojen rekrytointiin, piispan vaaliin, lääninrovastien valintaan. Vain tietynlaiset avarakatseiset ovat sopivia. Tässä oli vaan lyhyt ote tästä, joka kuvasi näitä seurauksia. Niin kuin hän sanoi, että jo nyt tämä vaikuttaa, koska korkein johto on tuommoisen merkin antanut ja sateenkaariväreillä liputtanut noin vahvasti vastoin kirkon virallista avioliitto-oppia, niin se vaikuttaa jo nyt. Ja jos se menee läpi, niin sitten se tulee muuttamaan niin kuin Jari Kemppainen, joka on itse korkeassa johdossa lääninrovastina alempaa esivaltaa edustaa. Lääninrovasti valvoo myöskin seurakuntia omalla alueellaan, että ne pysyy kirkon tunnustuksessa, niin hän kuvaa sitä, että jos päätös menee läpi, niin sitten esitys menee läpi, niin sitten se kirkon johto alkaa niin kuin muuttua, ja hän kuvaa sitä, että sitten tietyn tyyppisiä sitten valitaan. Näin oikeastaan nämä tahdoin tässä tuoda esiin, ja niin kuin näkyy, niin tosiaan näitä kirkon, jos näitä haluaa tarkasti seurata, niin nämä löytyy kirkon kanavan, voi YouTubesta tilata tai sitten katsoa, niin siellä on näitä useita kirkolliskokousten live-tallenteita. Ne löytyy sieltä live-osastolta. Ja sitten näitä puheitakin pitäisi tulla. Mä klikkaan tuota noin, niin tämä on tämmöinen domus.evl.fi-palvelu, niin kirkolliskokous, kun googlaa, niin sieltä löytyy kyllä, että pystyy hakemaan näitä puheitakin. Vielä ei ole tullut näitä 24 vuoden puheita. Mä oon tässä tänään seurannut ja tuossa näkyy, että Sammeli Juntusen puheenvuoroja on siellä odottanut näitä uusimpia, että ne tulisi kirjallisena tuohon noin. Niissä on viisautta. Näin. Kiitos, kun katsoit ja kuuntelit ja jaksat seurata näitä kirkon asioita ja pyytäisin, että voitko rukoilla meidän kirkon puolesta. Nyt kirkon työntekijät, monet kaipaa rohkaisua ja piispa Salomäen puolesta on hyvä rukoilla ja muutenkin kaikkien piispojen, että Jumalan tahto tapahtuisi. Palataan jälleen seuraavassa videossa.